Lappeenrantaa saapuu vieraita Savosta. Kuopiolaisten pelastaja eilen oli NHL-apu Greg Smith, joka iski Kalpalle molemmat voittolaukoskisessa ratkeneen ottelun maalit. Avausosuman Lappeenrannan lauantai-illassa iskee vierailija. Kalpan kultakypärä Sakari Salminen tekee toisinaan jäällä mitä tahtoo ja tässä siitä hyvä osoitus. Syöttöpisteen saa huimassa viressä kalpapaidassa startannut Greg Smith. Kiekko lopulta sisään Saipa vahti Jani Niemisen varusteiden kautta. Salmiselle kauden 14 pinna kauden 8. ottelussa. Ja sitten onkin vuorossa Smith, Greg Smith. Huikea peluri näyttää ensin menettävän kiekon hyökkäysalueella, mutta kuinka se ollakaan. Madisonin mies karvaa kiekon takaisin Saipa-puolustukselta ja iskee sen sisään. Kolmas ottelu kalpapaidassa ja kasassa jo tehot 4+3. Kakkoserä ja kotiyleisön riemuksi Saipa nousee mukaan taistoon. Kapteeni Ville Koho siirtää keskialueella Robert Jekimossille. Tämä laukoo ja Mikko Koskinen torjuu eteensä. Paikalla uudelleen Koho ja kavennusosuma on valmis. Ajassa 25.31. Kolmas erä ja Saipa ei antaudu. Markku Flink voittaa aloituksen. Juha Koivisto ottaa kiekon ja tekee upeat työt. Koivisto vääntää olemattomasta tilasta läpi ja nostaa kiekon etuylänurkkaan ohi Mikko Koskisen. Komea maali on Koivistolle kauden toinen ja tilanne nyt tasan 2. Eilisen tapaan tänäänkin taistelupari Saipa Kalpa päätyy voittolaukauskisaan. Eilen Kalpa oli taitavampi, mutta tänään kotiyleisön suureksi riemuksi Saipa korjaa voiton. Kapteeni Ville Kohon kiemurat ratkaisevat ottelun ja 2 pinnaa jää Lappeenrantaan.